pelin sivuille lataamaan tämä, elikkäs. Tämä näin. Joo. Tää on oikein mahtava tää nettisivu, tää on niin. Tää peli huutaa sitä aikakautta ja otetaan tästä täyttää lähtee latautumaan. Noin. Sitten fanien arvosteluita, green light please, joo, ehdottomasti samaa mieltä. Systeemin vaatimukset, vähintään peruna, joten eiköhän se tälläleen mene ja NASAn supertietokone olisi aika semmonen hyvä ehdotus tähän, joten saa nähdä miten tämä toimii mun koneella. Mä oon melkein valmis pelaamaan tätä peliä, mutta koska tää on MLG, niin mun pitäisi olla Mountain Dew ja Doritoseja, mutta kun ei ole, niin eiköhän nää vaan... Mä pistän nää pikselilasit päähän, niin eiköhän tää vaan kiilehua. Ja sitten ennään tähän ja... eteenpäin. Game of the Year 4. Joo. Console Peasant UA ja Glorious Beezer Master... Glorious Beezer Master Race. Joo. Ja sitten play. Disclaimer, this is a game as a parody. Joo. Noni. Ai että mä muistan tän ihan kaiken. Hello, I am XX Swagman, I hashtag LO420XX and I will be giving you your secret mission instructions today. Today we will defeat the Illuminati. You must sneak into their secret underground lizard base and fuck them up in 360 no scope 420 blaze it for the good of all man kid. Here is your standard issue Mountain Dew Ghetto Blaster. Don't forget to drink Mountain Dew and eat Doritos along the way and buy our new Borax Doritos, you will enjoy it. Good luck. The future of MLG is counting on you. YOLO. Selvä sitten, Swagnemite. Okei. Okay. FPS. Okei, okay, ovi. Ovi auki. Okei, okay, siinä oli Illuminati. Hei, mikä sinäsi? Mennä peisellä, pitää uhkailla. Okei. Okay. Ui saata. Ui saatana. Joku pedora jatka tulee kimppuun. Mitä? Oi saatana. Lata. Kiitos. Eikä muuten Fravereti droppaa yhtään. Okei. Tuo korvaraiskaus onneksi päättyi. Ei enää ikinä. Ehkä viin... Oi, mikä? Aijaa. Tota mä en tehnytkään. Ja helaton näköjään menee maksimissaan 256. Okei, oi mit... Mit kurpitsamaski? Chandran. Huh.
jota aika on kaivannut. Moi. Get wrecked. Tässä on kiva, on kyllä aika. Luulis näitten kutiet itsellä hetkeksi. Voidaan quickscopettaa. Jos vaan näkisi jotain. Ei täällä ole jotain. Tietenkin. Mä triippaan vaan sen. Mikä? Hetkin. Miks tää... Mä tapaan taas. Ui saatana. Mulla on varmaan hauskaa tätä editoidessa. Itch you can die. Ikkunalla te ui saakeli. Ai toi, kuollut laita. No. Ah, scumbag Steve. Ai mulla on puukkokin. Kiva kuulla tässä vaiheessa. No scope. Quick scope. Olen tässä vielä leaningi. Tää taas lasi... Kultahuone, oi. Damn, son. Evin. Haulikko. Anonymous.
Nathan. Hey, get here, son. Fight me. Korvani eivät ole kuolleita vielä. Hei. Ihan varma, että se olisi lähellä. Se on naatteja. Mikä tulee avikko ääne? Eihän avikka ollut kodissa ikinä. Et nyt se suo... Aa! Suo aika! Aa, siellä on skouppaaja. Shrekki skouppaa, saatana. Ai vittu. Sattu. Yllättävän paljon. Rekki, hei! Died. Fight me, saatana! Ai saatana. Actually a Spider-Man. The Illuminati took me into Robot Mecha Shrek and now I am here. One with Shrek. And my heart and soul is full of holes. Shrek is love. Shrek is life. Now I know you are wondering, because I am wondering the same question too. But if I am killed, then who was phone? Se oli siinä. Kiitoksia kun katsoitte, se oli Finn täällä taas. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!